Mikä tuo oli? Jokin on rikki ja auton takapäässä oli outo tunne. Kato check control. Se näyttää käsijarrun vian. Meidän täytyy viettää BMW-spesialistille. Tänään käsitellään tapausta BMW G31-mallista, jossa sähköinen käsijarrumoottori toimii normaalisti, kunnes tuli aika tehdä jarruhuolto, esimerkiksi jarrupalojen vaihto. Tässä on kyseinen satula. Tämä osa on kallis ja jos se menee rikki, joudut helposti vaihtamaan koko yksikön. Mutta jos vika ei ole täysin mekaaninen, sen voi vielä pelastaa, kun tietää mitä tekee. Diagnoositabletilla löytyy huoltotoiminto, joka vetää jarrusatulan mannan sisään käyttämällä siihen takasatulan sähkömoottoria. Tätä toimintoa käytetään, kun vaihdetaan takajarrupalat. Näin saadaan tilaa uusille paloille ilman mekaanista väkivaltaa. Tässä nähdään satula. Täällä takana on sähkömoottori ja sen sisällä on pieni vaihdimekanismi, joka pyrittää kärän sisään tai ulos. Tämä taas liikuttaa jarrumannan sisään eli vetää palat irti levystä. Ja tässä on mannan pölysuoja. Sen tarkoitus on estää likaa ja kosteuttaa pääsemästä sisään. Mutta se ei ole täysin vedenpitävä, varsinkaan vuosien käytön jälkeen. Jos manta tai moottorin kärä jumittuu, tämä toiminto ei enää toimi. Pahimmillaan moottori ottaa virtaa, mutta mitään ei tapahtu. Yrittäessä huoltotoimintoa saadaan virheilmoitus tai vielä pahempaa, moottori kärähtää, koska se yrittää pyriä turhaan. Jos tässä kohtaa käytetään mekaanista työkaluja mannan sisään painamiseen, on olemassa riski, että moottorin sisäinen kierjakseli tai muoviosat rikoutuvat, ja silloin ollaan tilanteessa, jossa tarvitaan uusi satula. Tässä toisessa satulassa nähdään, miten likaa, suole ja hiekkapyllyävät pääsee tiivisteen taakse. Tämä aiheuttaa ensin korroosiota mannan pinnalle. Jos rasti etenee mannan runkoon asti, se voi kirjaimellisesti liimata mannan paikoilleen. Lisäksi moottorin sisäosat voivat häpettyä. Tällöin vaikka virta kulkisi, moottorin mekaaninen vastus on niin suuri, ettei se enää liiku tai liikuu vain osittain. Tämä on petollista, koska järjestelmä ei aina anna virheilmoitusta. Halusin selvittää, voisiko tämän vielä pelastaa ilman uusien osien tilaamista. Erotin moottorin satulan takaa ja kytkin sen testipenkissä suoraan virtalähteeseen käyttäen PowerProbe-laitetta. Huomasin heti, että moottorin otti virtaa, mutta oli täysin jumissa. Siksi rakensin yksinkertaisen relate-kytkennän, jonka avulla voi syöttää korkeampaa virtaa turvallisesti. Tavoitteena oli liikuttaa moottoria edestakaisin ja vahittelaan murtaa sisäinen vastus. Tässä näkyy kaavio, miten järjestelmä toimii. Otetaan 12 voltin ohjausvirta auton akulta, joka aktivoi releen. Releen kautta saadaan ulos virta, joka on tarpeeksi vahva, että koelaiti kuormittuu. Testissä näkee hyvin, miten virta piikaa heti alkuun. Tämä kertoo, että moottori on todella jumissa. Mutta kun virta lähtee laskemaan, tiedämme, että sisäinen kitkä helittää ja moottori alkaa taas toimia. Tein tämän usein otteeseen molempiin suuntiin. Korjaus tehtiin noin puoli vuotta sitten, eikä ongelma ole palannut. En väitä, että tämä olisi pysyvä ratkaisu, mutta se pelasti asiakkaan tältä erää uuden satulan hinnalta ja mahdolliselta seisonta-ajalta. Hei, kiitos kun katsoit videon. Jos tarvitset sähkövikojen diagnosointia tai osaavaa huoltoa BMW:lle, suosittelen lämpimästi Schmiedman Vantaan palveluita. Linkki löytyy kuvauksesta. Kiitos.